Hei kaikille. Minä olen Kirsi Pollari Lastensuojelun keskusliitosta ja on ollut erittäin mielenkiintoista seurata tämän päivän puheenvuoroja osallisuudesta. Oikein monipuolisia esityksiä ja näkemyksiä. Tämä mun oma puheenvuoro koskee lapsen osallistumista ja toimijuutta lääkinnällisessä kuntoutuksessa, eli LOOC-hankkeessa, jota seuraavaksi tässä esittelen, niin siinä osallisuutta on pohdittu nimenomaan niiden lasten näkökulmasta, joilla on jokin elämäänsä vaikuttava vamma tai pitkäaikainen sairaus. Ja tämä LOOC-hanke on siis koko nimeltään lapsen oikeus osallistua kuntoutukseensa lapsen edun arviointi. Ja se on Metropolia ammattikorkeakoulun lastensuojelun keskusliiton tämmöinen yhteishanke, ja sitä on rahoittanut Kela. Ja hankkeen viimeiset hetket on juuri nyt käsillä. Se on alkanut 2014-2015 vuodenvaihteessa, ja nyt sitten on loppumassa tämän vuoden lopussa 2017. Ja tässä LOOC-hankkeessa lapset, vanhemmat ja ammattilaiset on kehittäneet yhdessä uusia toimintatapoja ja välineitä, jotka vahvistavat lapsen aktiivista toimijuutta, osallistumista mielekkäisiin toimintoihin, arjessa sekä lapsen, vanhempien ja ammattilaisten yhteistoimijuutta. Ja tämän hankkeen tarkoituksena on myös ollut löytää tai määrittää niitä lähtökohtia, joiden avulla lapsen edun mukaista ratkaisua voitaisiin kuntoutuksessa arvioida. Hankkeen lähtökohta on ollut YK lapsen oikeuksien sopimus ja sen mukainen lapsen edun periaate. Miten se voisi mahdollisimman täysimääräisesti toteutua kuntoutuksessa? Tarkensimme näkökulmaa siitä vielä hankkeessa nimenomaan osallisuuteen liittyviin kysymyksiin. Lapsen etu ja lapsen osallisuushan ovat toisinsa kiinteästi liittyviä velvoitteita. Ja YK lapsen oikeuksien komitea, joka valvoo sopimuksen toteutumista ja täytäntöönpanoa jäsenvaltioissa, niin on tuonutkin esille, että lapsen etua ei voi arvioida, jos lapsella ei ole ollut mahdollisuutta osallistua ja ilmaista mielipidettään. Eli osallistumisoikeutensa kautta lapsi ottaa osaa oman etunsa mukaisen ratkaisun tuottamiseen. Eräs tärkeimmistä syistä, miksi me lähdimme tähän mukaan tähän projektiin, oli huoli siitä, että vammaisten lasten mahdollisuus saada näkemyksensä esille ei toteudu YK lapsen oikeuksien sopimuksen tarkoittamalla tavalla. Ja tähän on kiinnittänyt huomiota myös YK vammaisten kiinnittänyt huomiota myös lapsen oikeuksien komitea, joka on esittänyt Suomelle antamissa päätelmissä ja suosituksissa Suomen kiinnittävän huomiota tähän. Myös YK vammaisten henkilöiden oikeuksia koskeva yleissopimus, niin kutsuttu vammaissopimus, jonka Suomi on voimaan saattanut kesällä 2016, niin vielä täydentää tätä lapsen oikeuksien sopimuksen velvoitetta osallistua. Vammaissopimus korostaa yhdenvertaista lasten oikeutta osallisuuteen ja myös sitä, että silloin kun lapset tarvitsevat tukea ja apua kommunikaatio- ja vuorovaikutukseen, heille on myös se annettava ja taattava. Ja tämä koskee erityisesti niitä lapsia, jotka eivät kommunikoi puheella. Ja tähän tarpeeseen vastaa osaltaan myös Lastensuojelun keskusliiton yhdessä useiden eri vammaisjärjestöjen, lapsijärjestöjen, viranomaistoimijoiden ja yliopistojen kanssa kokoama ja kirjoittama oma opas vammaisten lapsen näkemysten selvittäminen, opas sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisille, joka löytyy Lastensuojelun keskusliiton verkkosivuilta. Sitä kannattaa ehdottomasti käydä katsomassa. Se on aika oivallinen työkalupakki. Tässä kun diassa on karkea kaavakuva LOOCin etenemisestä ja niistä tuotoksista, joita hankkeen tiimoilta syntyy. Hankkeen alussa aloitettiin työstää kirjallisuuskatsausta, lasten osallistumista ja toimijuutta vahvistavista hyvistä käytännöistä kuntoutuksessa. Ja kirjallisuuskatsaus on julkaistu Kelan työpapereita sarjassa 2016, jos teitä kiinnostaa. Ja samalla aloitettiin aineiston keruu, eli lasten toiminnalliset haastattelut, vanhempien sekä ammattilaisten focus group -haastattelut ja lisäksi järjestettiin tulevaisuustyöpaja ammattilaisille ja lasten vanhemmille. Ja vuonna 2016 LOOC-hankkeessa kehitettiin 3 toimintatapaa lapsen osallistumisen ja toimijuuden vahvistamiseksi. Ja tämän kehittelyn pohjalta valmistuivat lapsen metkut, eli 3 toimintatapaa, konstia, kuntoutukseen. Ja näiden metkujen avulla voivat lapsiperhe ja ammattilaiset yhdessä valmistautua lapselle hyvän kuntoutusprosessin suunnitteluun, toteutukseen ja arviointiin.
Sitten vuoden 2017 aikana on levitetty ja juurrutettu hankkeen tuloksia. Ja esimerkiksi keväällä 2017 näistä jokaisesta metkusta on ollut oma koulutuspäivä fysiopuhe- ja toimintaterapeuteille, kuntoutuksen ammattilaisille, ja sinne koulutuksiin on runsaasti osallistunut terapeutteja. Ja kevät-kesällä 2017 on myös valmistunut verkkojulkaisu näistä metkuista, ja julkaisu esittelee erikseen jokaisen metkun ja myös ohjaa niiden käyttöön. Syyskuussa 2017 julkaistiin myös hankkeen tuotoksena sosiaali- ja terveysturvan tutkimussarjassa lapsen edun toteutuminen kuntoutuksessa, osallistumista ja toimijuutta vahvistavat hyvät käytännöt. Tuore julkaisu, ja sitäkin voi verkosta käydä katsomassa. Ja hankkeen päätösseminaari oli 7.9. Helsingissä. Eli LUK-hanke voi ylpeänä esittää kolme toisinsa nivoutuvaa, mutta myös erillisesti käytettävää toimintatapaa lapsen osallisuuden ja toimijuuden vahvistamiseksi kuntoutuksessa. Ja kaiken tarkoituksena on mahdollistaa lapselle nimenomaan merkityksellinen toiminta kuntoutuksessa. Ja nämä kolme metkua ovat metkukirja, joka on sähköinen kirja, jota lapsi voi tehdä itse tai yhdessä vanhempiensa tai yhdessä ammattilaisen kanssa. Ja kirjan avulla voidaan kuvata tekstien, kuvien, piirustusten avulla lapselle tärkeitä asioita arjessa ja lapselle esille tuomia hänelle merkityksellisiä toimia, tavoitteita, ilonaiheita ja haaveita voidaan hyödyntää sitten kuntoutumisessa. Metkuneuvottelu on taas sen ohjeistus, joka helpottaa kuntoutukseen liittyvien neuvottelujen käytännön järjestelyjä lapsi- ja perhelähtöisesti. Eli toimintatapa, jota voi hyödyntää tilanteessa, jossa lapsi ja perhe ja ammattilaiset pohtivat yhdessä lapsen kuntoutumisen tavoitteita ja toteutusta, kuten esimerkiksi hoiksit tai sairaalan kuntoutusneuvottelut. Ja vielä kolmantena metkumuistio, joka on väline kuntoutuksen ammattilaisille, ja se auttaa tunnistamaan ja ottamaan huomioon niitä tekijöitä, jotka mahdollistavat lapselle merkityksellisen toiminnan ja lapsen aktiivisen toimijuuden. Ja tähän diaan on kuvattu niitä keskeisiä asioita, joiden LUK-hankkeessa havaittiin vahvistavan lapsen osallisuutta ja toimijuutta kuntoutuksessa. Eli ensinnäkin kuntoutuksen rakentumisen tulee toteutua lasten ja perheiden ammattilaisten yhteisenä työnä yhteistoiminnassa. Lapsen osallisuus edellyttää lapselle merkityksellisen arjen toimintojen tunnistamista sekä koko perheen toimintakulttuurin ja arjen käytäntöjen tunnistamista. Eli lähtökohtana on, että perheen hyvinvointi ja sujuva arki luovat ympäristö, jossa lapsen toimijuus ja osallistuminen vahvistuvat mahdollisimman hyvin. Ja se edellyttää myös toimintatapojen ja ympäristötekijöiden arviointia. Kuntoutuksessa lapsen toimintaympäristöt tulee nähdä ja huomioida laajasti. Lapsi on toimija ja subjekti paitsi kotona, myös koulussa, päiväkodissa, kaveripiirissä ja harrastuksissa. Ja kuntoutuksen lähtökohtana ovat lapsen ja perheen vahvuudet ja voimavarat. Kokonaisuudessaan kyse on eräänlaisesta myös näkökulman muutoksesta tai murroksesta, jota minun mielestäni Matti Rimpelä kevään LAPE-seminaarissa mielestäni kuvasi hyvin. Eli siis ei niin, että asiakas, tässä tapauksessa lapsi ja perhe, tulee mukaan palveluprosessiin, vaan kyse on nimenomaan lapsen ja perheen prosessista, johon ammattilaiset tulevat mukaan. Eli toiminnan lähtökohdat ovat nimenomaan lapsen ja perheen tarpeissa. Jo aiemmin totesin, että tässä kuussa julkaistiin LUK-hankkeen tutkimusjulkaisu, ja jossa siinä on sitten pohdittu kuntoutusta nimenomaan lapsen edun näkökulmasta. LUK-hankkeen yksi keskeinen tehtävä on ollut selvittää, miten arvioida tätä vaikeaa käsitettä lapsen edun mukaista ratkaisua kuntoutuksessa. Ja hankkeessa vanhempien ja ammattilaisten ryhmähaastattelujen sekä lasten toiminnallisten haastattelujen perusteella muodostui selkeästi muutamia lähtökohtia, jotka tulisi ottaa huomioon, kun lapsen edun mukaista ratkaisua tai päätöstä kuntoutuksessa mietitään. Lista ei ole kiveen hakattu, eikä hierarkkinen, eikä missään nimessä täydellinen, mutta se antaa kuitenkin kuvaa siitä, että millaisia asioita ja millaisista punninnan elementeistä kuntoutuksessa koostuu lapsen etu. Miten siis voidaan kuntoutusratkaisulla turvata
perheelle ja lapselle parhaiten se, että ensimmäisenä kohtana on lapsen tietenkin mahdollisuus osallistua ja vaikuttaa asioihinsa. Sekä ammattilaiset että vanhemmat toivat esille, että vaikka ajatus lapsen osallistumisesta kuntoutukseen se vaikuttaa ihan itsestään selvältä, se ei kuitenkaan käytännössä ole sitä. Ja erityisesti lapsen osallistumisen mahdollisuuksia kaventavat kiire ja tietyt totutut rutiinit ja käytännöt, jotka eivät mahdollista lapsen omien näkemysten selvittämisestä ja erityisesti niiden huomioon ottamista. Ja sitten myös taitojen arkeen siirtyminen koettiin erityisen tärkeäksi. Ei ole mieltä harjoitella kuntoutuksessa, jos harjoiteltavia asioita ei voi hyödyntää lapsen arjen ympäristöissä. Keskusteltaessa vuorovaikutuksesta ja kommunikaatiosta esille nostettiin erityisesti ne lapset, jotka tarvitsevat apua ja tukea kommunikaationsa. Lapset, jotka eivät kommunikoi puheella. Ja erityisesti heidän mahdollisuutensa vuorovaikutukseen tulee turvata. Ja tärkeää on myös katse tulevaisuuteen ja sen varmistaminen, että valittavat ratkaisut eivät vie pois lapselta mahdollisuuksia tulevaisuudessa sulje ovia. Lapsuus itsessään on tärkeä, mutta kuntoutusratkaisuja täytyy arvioida myös lapsen itsenäistymismahdollisuuksien kannalta. Lapsella on oikeus kasvaa täyteen potentiaalinsa. Vammaissopimus korostaa erityisesti vammaisen lapsen oman persoonan ja identiteetin kunnioittamista. Lapsella on oikeus säilyttää identiteettinsä. Vammainen lapsi on ensisijaisesti lapsi, eikä häntä tule määrittää vammansa perusteella. Sekä vanhemmat että ammattilaiset olivat yhtä mieltä siitä, että kuntoutusratkaisun tulee huomioida lapsen yksilölliset tarpeet. Tässä yhteydessä ammattilaiset keskustelivat paljon menetelmistä, jotka ovat näyttöön perustuvia ja mitattavia ja täten luotettavia. Varmasti tärkeä asia, mutta valitettavasti tämän keskustelun jalkoihin tahtoi jäädä muut lapsen edunarvioinnin osa-alueet. Ja runsaasti tuotiin esille myös kuntoutuksen riittävyyttä. Vanhemmat olivat tästä erityisen huolissaan. Ja korostettiin, että myös riittävyyden arvioinnin tulee perustua nimenomaan lapsen yksilöllisiin ja tilannekohtaisiin tarpeisiin, ei massaohjeisiin. Yhdessä tavoitteista sopiminen oli keskeistä. Tavoitteiden asettaminen yhdessä on myös kuntoutuksen sitoutumisen ja motivaation kannalta keskeistä. Ja kuntoutusprosessi on usein pitkä ja intensiivinen vuorovaikutussuhde, ja se edellyttää ammattilaisten ja perheiden toimivaa yhteistyötä. Asiaa kuvaa erään haastatellun ammattilaisen kommentti, kun hän pohti tilannetta, jossa tuntuu, että yhteistyö ei millään suju. Joko mun on löydettävä erilainen työtapa, tai sitten mietittävä, olemmeko oikeat toisillemme. Lapselle ja perheelle annettavan tiedon merkitys korostui voimakkaasti, ja vanhemmat toivat haastattelussa esille erityisesti ensitiedon merkitystä. Tapa, jolla ensitieto annettiin, vaikutti haastateltavien vanhempien mukaan pitkälle perheen tulevaisuuteen, elämään, suhtautumiseen lapseen ja myös luottamuksen syntyyn perheen ja ammattilaisten välillä. Korostettiin myös sitä, että lapsi tarvitsee tietoa, jotta voi osallistua päätöksentekoon ja kuntoutukseen. Erityisesti haastatteluissa tuotiin esille vanhempien osallistumista yksilöllisten voimavarojen puitteissa. Ei pakolla ylitse sen, minkä jaksaa, mutta myös mahdollisuus olla mukana lapsensa kuntoutuksessa. Myös kuntoutuksen ammattilaisten keskinäinen yhteistyö oli isossa roolissa haastatteluissa. Lasten kanssa työskentelevien eri ammattilaisten lähettävän tahon koulun varhaiskasvatuksen yhteistyötä merkitystä korostettiin. Mielestäni yksi mielenkiintoisimpia pohdintoja haastatteluissa oli keskustelu siitä, kenellä on oikeus määrätä, mikä on lapsen edun mukainen ratkaisu. Alussa ryhmässä pohdittiin paljon sitä, kuka määrää ja millä perusteella määrätään lapsen etu, kenellä on oikeus sanoa, mikä ratkaisu on paras tai toteuttaa parhaiten lapsen etua. Määrääkö lapsi, päättävätkö vanhemmat yksin, tietävätkö ammattilaiset parhaiten, kuka saa sanoa. Ja keskustelujen kautta muotoutui näkemys siitä, että lapsen edun mukaiset ratkaisut rakentuvat yhteisistä neuvotteluista ja yhteisestä työstä lapsen, vanhempien ja ammattilaisten välillä. Lapsen edun punninta lepää sen kivijalan päällä, että tunnustetaan lapsen toimijuus ja osallisuus tärkeäksi ja olennaiseksi asiaksi, arvopohjaksi. Ja sen tahtotilan päälle rakentuvat sitten riittävät toimintaresurssit,
ja osaaminen sekä työtä ohjaavat lapsen toimijuutta vahvistavat hyvät käytännöt. LAPEn hankejohtaja Maria-Kaisa Aula piti erinomaisen puheenvuoron LUK-hankkeen juhlaseminaarissa. Ja oli ilahduttavaa huomata, että LUKilla ja LAPElla on sama vahvaa arvopohjaa toiminnassaan. Keskiössä lapsen etu ja osallisuus sekä lapsen, perheen ja ammattilaisten yhteistoimijuus lapselle ja perheelle sopivien yksilöllisten palveluiden luomiseksi. Kiitos. Kiitos, Kirsi. Sitten Jarmo Lehtonen, Aleksi Eijev, vastaava ohjaaja, tulee kertomaan lastensuojelun ammattilaisen kokemuksia, kokemusasiantuntija nuorten kanssa työskentelystä. Mites nää kuvaat menee? Mistä menee? Tästä päästä vaikka eteenpäin. Niin tästä mennään vaan. Mennään sitten vaikka tuolla mielestä. Yes. No niin, hei vaan kaikille. Mä olen siis Jarmo Lehtonen Aleksiv ja tulen Espoon kaupungilta. Ja vähän jännittää, on nimittäin niin hyviä esityksiä ollut tässä, että mä edustan nyt sitä käytännön työrukkasta tässä asiassa. Mä toimin siis vastaavana ohjaajana Espoon kaupungin lastensuojelun erityispalvelussa sijaishuollon sosiaaliohjauksessa ja mun toimipisteeni sijaitsee Espoon Kivenlahdessa Poijupuiston lastensuojelupalvelussa. Ja tässä meidän palvelussa on myös kaksi nuorten vastaanottokotia ja tehostettu perhetyön tiimi meidän tiimin lisäksi. Meidän tiimi siis kuuluu lastensuojelun sijaishuoltoon ja mun perustyö on vasta tiimiin tulleiden sijaishuoltomme, eli Espoon perhehoidon ja laitoshoidon lastensuojelun asiakkaiden sosiaaliohjaustarpeisiin ja koordinoida sitä. Mä kerron tästä ryhmästä, joka on lähtöisin siitä, että meidän kaupungin perhehoidon ja tämä nykyinen viranhaltija lähtivät tekemään tällaista ryhmää, joka oli tarkoitettu meidän sijaisperheiden nuorille. Ja ryhmän tarkoituksena oli ja on edelleen saada nuorten ääntä ja ajatuksia paremmin kuuluviin. Tavoitteena on kuulla nuorten näkemyksiä ja kokemuksia sijaisperheessä asumisesta ja kaikkeen nuoruuteen liittyvistä asioista. Tavoitteena on lisäksi antaa nuorille hyvä mahdollisuus vaikuttaa niihin asioihin, joihin he itse kokevat tärkeiksi. Tavoitteena on tietysti luonnollisesti tarjota vertaisryhmän kokemusta ja tukea omaan elämäntilanteeseensa. Nämä nuoret ohjautuu tähän ryhmään oman sosiaalityöntekijän kautta. Ja sijaisperheille, joissa on tämmöisiä varhaisia, teini-ikäisiä nuoria, niin heille jaetaan myös tämä NUPE-mainos. Ja ryhmä on itse muodostanut tämän nimen NUPE, joka tulee perhehoidon nuoret, ja se on käännetty tälleen kansanomaisesti NUPE. Mä oon ollut tässä ryhmän vetäjänä yhdessä tämän perhehoidon johtavan sosiaalityöntekijän Niina Sormon kanssa viime talven, ja tänä vuonna sitten jatkan edelleen tässä vetäjän roolissa, ja sitten Niinan siellä sitten siellä on perhehoidon sosiaalityöntekijä Emmi-Maria Mäkilä. Me olemme sitten tässä ryhmässä niin tämmöisiä ulkopuolisia vetäjiä, että meillä ei ole tämmöistä asiakassuhdetta yhteenkään näihin sijaishuollon lapseen. Tällä hetkellä tässä ryhmässä on 6 nuorta tai lasta. Lastensuojelussahan puhutaan alle 18-vuotiaista lapsista, ja vaikka ne nyt varhaisteineja ja teinejä ovatkin, niin lapsiaan he ovat. Ja me tavataan kerran kuussa tätä ryhmää tällä perhehoidon tiloissa. Ja tässä puhun näistä säännöistä seuraavaksi, joka nyt tuossa onkin taululla. Me ollaan laadittu tässä ryhmässä ihan yhdessä nämä säännöt, joista tärkein sääntö liittyy vaitioloon. Eli ryhmässä käsitellään asioita ja niistä ei puhuta kavereille.
Se, missä niistä saa puhua, on siinä omassa perheyhteisössä, eli omassa sijaisperheessä, ja omalle vanhemmalle saa puhua, ja sillä sijaisperheessä oleville sisaruksilleen, tai puolisosisaruksilleen, miten he itse niitä kutsuvatkaan, mutta ei varsinaisesti kenellekään ulkopuoliselle, ja tietenkään toisen nuoren yksityisiä asioita ei lähdetä sitten kertomaan kenellekään. Eli luottamuksellista ollaan korostettu ja sitä on vaalittu. Ja tässä nämä meidän jantterit on ihan omilla pikkukätösillään halunneet tämän vuoden säännöt laittaa. Ja me korostettiin sitä, että sääntöjä pitää olla vähän ja ne pitää olla tarkoituksenmukaisia. Nuoret on saaneet ja saavat koko ajan vaikuttaa sitten näiden tapaamisten sisältöön. Heillä ei tunnu kuitenkaan olevan mitään suurempia toiveita siihen sisältöön liittyen, ja siitä sisällöstä me aikuiset ollaan vastattu. Me ollaan havaittu se, että näille nuorille on hyvin tärkeää puhua huostaanotosta ja sen eri vaiheista, sijaisperheessä asumisesta, omista vanhemmista sekä meidän ammattilaisten kohtaamisista ja myös tunteista. Toinen tärkeä sisältö on tietysti jakaa sitä nykyistä arkea, eli aika usein me puhutaan koulunkäynnistä. Tänä vuonna me tullaan lisäämään Emmi-Maarian kanssa toiminnallisuutta näiden keskustelujen lisäksi. Eli mitä me pikkukäsin aina saadaan tehtyä, niin me saadaan myös siihen puheeseen sitten ehkä enemmän luontevuutta. Ja sitten meillä on tapaamisissa aina tarjolla jotain suolaista ja makeaa. Syöminen on tärkeää ja se auttaa moneenkin tilanteeseen. No itse mä ajattelen, että tällä nuorten ryhmällä on ihan sosiaalinen tilaus lastensuojelussa monestakin näkökulmasta. Mä koen, että nämä nuoret eivät välttämättä olisi missään tekemisissä vapaa-ajallaan, vaikka asuisivatkin samalla alueella ja kävisivät ehkä samoja kouluja, vaan heitä yhdistää huostaanotto ja asuminen sijaisperheessä. Tämä on minun näkemykseni siitä, miksi he tulevat niin kuin joka kerta näihin tapaamisiin, unohtamatta sitä, että me ohjaajat ollaan aika rautaisia ja magneetin tapaisia ohjaajia, niin siitä huolimatta he tulevat paikalle. Olemme saaneet työntekijöinä sekä organisaatiotasoisesti nuorilta tärkeitä kokemuksia ja näkökantoja työhömme, ja niitä on otettu käyttöön. Esimerkkinä on valokuvat omista vanhemmista, joita olemme käsitelleet ryhmässä. Vaikka työntekijät varmasti tiedostavat konkretian tärkeyden lapselle, esimerkiksi valokuvan, vanhempien valokuva, ei sen esillä oleminen ole automaatio sijaisperheessä. Tämänkin terveisen olemme jakaneet sekä työntekijöille että myös sijaisperheille. Ja mä tuon myös joka kerta terveisiä tästä ryhmästä tähän meidän sosiaaliohjaajien tiimiin, kun niitä terveisiä sieltä nuoret lähettävät. Perhehoidon tiimissä on käsitelty esimerkiksi ikävää sosiaalityöntekijöiden koulutuksessa, ja sitä on jaettu myös sijaisperheiden koulutuspäivässä. Nuorten ryhmä on tuottanut selviä toiveita sosiaalityöntekijöiden asiakassuunnitelman neuvotteluihin, yhteistyöpalavereihin ja kahdenkeskisiin tapaamisiin. Mä äkkiä katson tuossa kelloa, koska mulla on täällä vähän tällaisia selkeitä juttuja, mitä nuoret on tuottaneet. Mä täältä ihan muutamia asioita poimin, kun kaikki aina en ehdi. No, täällä on esimerkiksi tällaisia asioita, mitkä liittyy asiakassuunnitelmaneuvotteluihin, niin täällä toivotaan ihan selkeästi sitä, että nuoren pitäisi voida vaikuttaa neuvotteluaikaan. Että ei sitä pitäisi olla keskellä päivää. Ja niistä pitäisi sopia myös hyvin ennakoiden. Sosiaalityöntekijän tulisi jutella tästä tapaamisesta hyvissä ajoin ennen nuoren kanssa. Ja sitten pitäisi tässä haastattelussa
myös ottaa sellaisia asioita, joita hän ei ehkä itse uskalla ottaa varsinaisessa neuvottelussa esille. Ja sitten myös sitä, että nuoret haluaa sitä, että missä nämä kokoukset pidetään ja onko ne tämmöisiä keinutyyppisiä. Ja tämä keinu on tällainen Espoossa käytettävä menetelmä, jossa kaikki perhehoidon lapset käy semmoisen prosessinomaisen työskentelyn, jossa halutaan vahvistaa sekä sijaisperhetyötä että bioperheen työtä. Ja se on ihan oma malli. Mutta siinä tavallaan ollaan ehkä vähän enemmän kuin toimistoympäristössä. Kahdenkeskisistä tapaamisista nuoret on tuottaneet sitä, että sosiaalityöntekijän pitää kertoa, että mitä asioita hän juuri hoitaa tämän nuoren kohdalla. Ja sosiaalityöntekijöiden toivotaan, että heillä on aito halu tutustua nuoreen ja välittää aidosti nuorosta. Ja nuorille on tärkeää se tieto, että he voivat soittaa sosiaalityöntekijälle ja pyytää häntä soittamaan, jos se on eri aikaan, kun sosiaalityöntekijä on töissä. No okei, ajanpuutteen vuoksi mä kerron nopeasti siitä. Meillä oli maanantaina tapaaminen nuorten kanssa ja me käsiteltiin huostaanottoa. Aihetta eivät tienneet ja mä annoin heille sellaisen tehtäväksi, että heillä oli paljon erilaisia papereita, ja paljon erilaisia kyniä. Mä sanoin, että nyt teidän tehtävänä on piirtää itselleni jotain tärkeää. Jotain, mikä tuottaa, taiteilija lähtee liikkeelle. Hetken miettimisen jälkeen ne alkoi töihin, jonka mä jälkeen siinä samalla kun juteltiin kaikki ja syötiin ja he piirtivät niin kun mä näin, että nyt alkaa työssä tapahtua jotain, niin sinne paperi alkoi muodostua eri asioita ja ne oli työn täydessä vauhdissa ja tuli jopa hiljaisuutta, niin siinä vaiheessa mä katkasin sen niin sanotusti väkivaltaisesti ja sanoin, että kynät pöydälle. Ja sitten mä vaan määräsin, kuka antaa paperin kenellekin. Mä sanoin, että nyt nämä työt vaihdetaan. Ja sovittiin, että sitä alkuperäistä työtä ei saa sotkea. No nämä on niin hyväkäytöksiä nuoria, että näitä ei tarvitse hirveästi muistuttaa tällaisesta. Mutta sitä pitää kunnioittaa sitä alkuperäistä työtä. Ja tehdä sitä niin pitkälle kunnioittain sitä alkuperäistä työtä kuin mahdollista. Ja saa kysyä neuvoa, että mitä sä olit tekemässä, mitä sä toivot. Ja sitten niin kuin vaan tehdä sitä niin kuin oman näköisesti. Ja se oli selvästi tosi vaikea vaihto näille nuorille. Ja sillä tuli ihania kommentteja, että ärsyttää ja ties mitä kaikkea tällaisia. Mutta ne suostui siihen ja ne lähti tekemään sitä. Ja sitten mä annoin semmoisen pienen ajan siinä, että miten paljon he saavat sitten niin kuin tehdä sitä. Ja sitten me stopattiin se työ. Ja sitten mä kerroin, että niin kuin minkä takia me tänään tehtiin tällaista. Niin me palattiin siihen alkuperäiseen juttuun, että me puhutaan teidän huostaanotosta, teidän sijoituksesta, asumista sijaisperheeseen. Niin, aha. se oli mielenkiintoinen juttu, koska minkä otetaan? Ihan siitä kaikki ne. Sitten mä otan tuosta. Joo, kiitos. Niin se oli hyvin mielenkiintoinen esimerkiksi tässä näin, että tässä lähdettiin laveraamaan vähän ensimmäistä työtä ja sitten kun he alkoi kertoa siitä, että minkälaista se oli, kun heidät sijoitettiin. Niin me käytiin tosi paljon keskustelua siitä, että kun eri ikäisenä on tapahtunut tämä sijoitus, että nuoremmilla on 2-vuotias ja tämä vanhin, joka on sijoitettu, on 10-vuotias. Me puhuttiin niin kuin siitä, että mitä lapsi pystyy muistamaan eri ikäisenä ja minkälaista se tuottaa. Ja sitten kun me vähän käytiin tavallaan tätä aasinsiltaa tässä läpi, niin he tuotti paljon sellaista asiaa, jota me vietiin sitten taas niin kuin eteenpäin meidän sosiaalityöntekijöille ja meidän ohjaajille. Ajanpuutteen vuoksi mä en kerro sitä sen enempää, ja mä kerron siitä, että pyydettiin vähän kertoa ennakkoluuloista ja varauksellisuudesta, joten mä puhun ihan omasta puolestani tämmöisiin nuorten vertaisryhmiin liittyen. Mä itse törmäsin siihen ajatukseen aluksi, että tulisiko siihen nuorten ryhmään ketään oikeasti. Että siellä oli ehkä 4 siinä vaiheessa.
Että pystytäänkö me mahdollistamaan sellaista toimintaa, joka motivoisi heitä tulemaan ja jatkamaan ne ryhmässä. Mutta sitten tämä johtava sosiaalityöntekijä niin kun sai mut varmistumaan siitä, että tämä on tosi loistava idea, ja mähän innostun myöskin siitä, että se, tavallaan se niin kun häpisi aika nopeasti se ennakkoluulo siitä ja ajatus, että, ei se toimi. Ja mä oon vakuuttanut siitä, että nämä lapset tarvitsevat aikuisilta aktiivista tukea, ja tämä ryhmä on yksi sellainen toimintamuoto. Ja sitten mä huomasin miettivän, että jakaisiko lapset todellakaan keskenään semmoista kokemustaan, mutta sekin ennakkoluulo sai nopeasti kyytiä. Lapset kertovat varsin avoimesti omia kokemuksiaan, ja lapsia vaikuttaisi myös auttavan kertominen omista kokemuksistaan, ja saavat jakaa ja pohtia vertaistensa kanssa näitä. Ja lapset ovat jakaneet yhteistä tunnekokemusta. He ihan selvästi pystyvät samaistumaan toistensa tilanteisiin. Heidän kuulumisensa, niin kuin yhteenkuulumisen tunne on vahvistunut mun mielestä ihan selkeästi. Ja uskon myös sen, että heidän erilaisuuden tunne on vähentynyt tämän ryhmän myötä. Uskon myös, että tämä nuorten ryhmä rakentaa toivoa, joka on mielestäni erityisen tärkeä jokaisen lapsen kohdalla. Tämä mielestäni myös voimauttaa heitä, kun he saavat käsitellä kokemuksiaan turvallisesti. Tässä yhteydessä en voi olla miettimättä erästä nuorta, joka on tämän vuoden aikana tullut kuin ihan erilaiseksi, eli sitä hyvin hiljaisesta ja ehkä vetäytyvä sana on oikea, niin siitä on kuoriutunut tässä ryhmässä aika pirskahteleva, jopa välillä jopa hiukan hurmaavan rajatonkin. Eli hän on kokenut ihan selkeästi, että tässä ryhmässä hän saa niin kuin olla vähän pirskahteleva, ja hän on silti kuitenkin siinä ryhmässä sellainen, joka jakaa ja antaa tilaa ja ihan selvästi nauttii. No yksi ennakkoluuloni oli se, että kuinka nuorten viesti todellisuudessa otetaan vastaan työelämässä ja otetaan todella huomioon omassa työtehtävässä. Lastensuojelun laatusuosituksessakin kehotetaan lisäämään osallisuutta eri tavoin. Tämä on myös meidän nuorten ryhmän tavoite. Mun mielestä meillä on iso haaste lastensuojelussa, että otamme nuoret tasa-arvoisesti kehittämistyöhön mukaan. Kokemustieto on arvokasta, ja sitä tuleekin jatkossa hyödyntää erityisesti lapsia kuunnellen. Tässä jakamistiedon hyödyntämisessä on omien arvojen ja asenteiden pohtimista meillä jokaisessa lastensuojelun työntekijällä. Tärkeää kuunnella ja peilata omaa suhdettaan omaan ammatilliseen rooliin. Mielestäni tämä suunta, että me viranomaisena tiedä ihan kaikkea, on erittäin hyvä. Ja tämä mahdollistaa entistä paremman lastensuojelun työn jatkossakin. Tässä ryhmässä kokemusasiantuntijat ovat selvästi jakaneet kokemuksiaan kunnioittavaan sävyyn. Ja tämä on myös helpottanut mua omassa työssäni. Näin. Voisin näyttää täältä muutaman kuvan vielä. Ei tää. Se on ollut taaksepäin sitten se ensimmäinen. Okei. Tuolta. Noin, kyllä. Joo. Hyvä. Tässäpä mun sanottaminen tällä kertaa.